No niin, nyt ollaan tultu elokuvista sitten taas, eli oltiin katsomassa nyt sitten tätä uutuus Mortal Kombat-elokuvaa, eli Mortal Kombat 2! Ja se on ohjannut jälleen sama ukkeli kuin oli sen ensimmäisen ohjannut, eli Simon McQuaid. Joo, oliko se muuta tehnyt kuin nämä Mortal Kombatit? Ei tainnut olla. Ei ollut, sehän sai jotenkin ihmeellisesti tämän koko franchisen niin kuin omaan haltuunsa. Sehän on joku mainosohjaaja Australiasta. Okei, joo. No, mutta kuitenkin tarinahan jatkuu about siitä, mihin tämä Mortal Kombat 2021 elokuva jäi. Ja jos et katsonut vielä meidän video siitä, niin kato ehkä se ensin sitten. Koska tää oli ensi-ilta elokuva, niin puhutaan sitten ensin sillä lailla niin kuin spoilerivapaasti sitten tässä. Me varoitetaan kyllä sitten, kun aletaan menee tarkempiin yksityiskohtiin. Joo, no niin. Eli turnaus on vähän niin kuin alkamassa ja sieltä puuttuu se yksi ottelu tuolta maan puolesta ja se sitten mennään hakemaan. Ja kyseessähän on tietenkin Johnny Cage. Joo, kyllä. Eli sitten näyttelee Karl Urbani, jonka saatat muistaa ehkä sitten Judge Dreddistä se Dreddy ja sitten tosta toi Doomissa on ollut. Joo, ja TV-sarja nimeltään The Boys. Joo, ja sitten Star Trekissä se oli kanssa McCoy, siis niissä uusissa elokuvissa sitten. Kyllähän Karl Urban on kiistatta se tunnetuin näyttelijä kyllä niin kuin tässä elokuvassa kyllä. Kyllä. Joo. Ja tosiaan Johnny Cage on sitten tämmönen tyypillinen vastahakoinen sankari sitten, että sehän ei tietenkään usko hevon vittukaan, että kun sille selitetään, että nyt on tämmönen Outer World-turnamentti, että se päättää sitten niin kuin maailman kohtalosta. Eli oliko se nyt niin, että 9 turnausta on käyty ja 10 on sitten, ja jos tää hävitään sitten, niin se on sillä lailla, että maapallo siirtyy sitten tän Shao Kahnin haltuun sitten. Joo, ja eli sitten sehän Shao Kahn oli se, mun mielestä edellisessä osassa se ei tainnut edes kamalasti näkyä sitä. Joo, se niin siinä lopussa vasta. Nee. Että se oli tässä niinku vähän se uutuushahmo sitten kyllä. Ja sittenhän tää kokonaan periaatteessa suurimmassa osassa niinku sijoittuu sinne Outer Worldiin. Kyllä. Joo. Ja siinä sitten hypätään vähän tämän Kitana-hahmon kyytiin sitten, joka näytetään hänen taustoja. Tässä on oikeastaan 2 hahmon taustoja näytetään perusteellisesti. On Johnny Cage ja Kitana. Niin vois kyllä sanoa. Että, ja sitten kyllähän tähän palaa sitten. Mennään tosta suoraan. Joo. Suurimmaksi osassa palaa sitten edellisestä osasta tutut hahmot kanssa, että Sonya Blade ja Jax ja se vapaaottelija Kole joku. Joo. Nyt on sitten oikeasti se turnamentti meneillään sitten 5 matsia, 5 maan puolelta ja 5 Outer Worldin puolelta. 10 taistelijaa ja 5 matsia siinä sitten. Kuule, on tää nyt tää oli kyllä niinku paras Mortal Kombat-elokuva, jos multa kysyy, että ei ollut epäilystäkään, että kyllä tää oli oikeesti. Se ei sinänsä vielä ole niinku mikään kauhean saavutus kyllä. Mutta joo, ihan samaa mieltä on kyllä, että niinku tässä oli semmoista oikeanlaista henkeä. Tavallaan vähän niinku pilkettä silmäkulmassa tuli tää Johnny Cagein puolelta. Ja sittenhän olihan tässä Kanokin oli taas. Joo. Näiden 2 sanailu, niin oli vähän tämmöistä vitsikästä ja muutenkin tuntuu, että tää on paljon suurempi elokuva kuin se ensimmäinen sitten. Joo, selvästi olikin itse asiassa. Ja tää oli vähän silleen niinku massiivisemmin, sanotaanko näin. Joo. Että ei ollut enää se COVID-meiningeissä tehty elokuva, vaan ihan niin kuin oli kunnolla niin kuin saatu vähän niin kuin sellaista skaalan tuntua. Kyllä. Maailmojen välistä niin kuin taistelua ja semmoista isoja lavasteita, isoja kuvia. Joo, ja sitten mitä mä niinku tosi paljon tykkäsin se, että kun mä oon ton Mortal Kombat 2 ihan helvetin iso ystävä pelistä ja tykkään niinku mun mielestä yksi parhaita pelejä, mitä on koskaan tehty. Niin tässä oltiin tosi uskollisia sille maailmalle. Joo. Mitä siinä oli, niin oli ne taustamaailmat, mitä siinä oli, ne taustat, mistä ne tappeli. Niin. Ainakin se pyöремaailma oli se, missä se ilma pyöri. Ja sitten oli se happomaailma. Joo, happomaailma. Ja sitten oli se piikkimaailma, se Hellraiser-maailma oli se. Joo. Joo, no, siis ihan niin, täytyy kyllä sanoa, että ihan propsit siitä. Siitä niin kuin production designista ja muutenkin näiden taistelijoiden ulkoasu oli mun mielestä tosi uskollinen tälle niin kuin esikuvalle. Ja muutenkin siis, tästä voidaan puhua vielä myöhemmin, mutta siis se, että niinku tämmöiset taisteluliikkeet ja tällainen, niin ne oli tällainen niin övereitä. Mutta niinku tietysti tää on sisäänrakennettu tämmöiseen niinku pelielokuvaan, että tavallaan sekin on uskollista sitten pelille.
Joo, ja sitten Shao Kahnia hän sitten esitti semmonen podari-legenda nimeltä Martin Ford. Tietäjä tietää kyllä, mistä on kyse, yksi maailman isommista äijistä varmaan. Minä en tiedä, mutta joo, oli se kyllä iso äijä saatana. Se oli hyvä, että hänet saatiin siihen. Joo. Se oli kyllä pelottava ukko. Joo. Kun tässähän se juoni vähän monimutkaistuu sillä, että hän saa semmoisen amuletin, niin kuin siunataan semmoisella amuletilla, että hänestä tulee niin kuin kuolematon. Siis sehän ottaa turpaansa vaikka kuinka paljon. Joo, että se selittää vähän sitä, että miten se voi elää niin siinä. Joo. Tää nyt ei varmaan mikään spoileri vielä niin ole. Mutta joo, sittenhän siinä metsästetään sitä amulettia. Joo, ja siinä tulee se leffan taitekohta. Vähän joo. Että mä tykkäsin siihen asti, siitä tykkäsin tosi paljon, kun se amulettikuvio astui mukaan. Ja vähän silleen niin kuin tuntuu, että niin kuin tässä tapahtuu hirveästi jälleen kerran, mutta ei oikein niin kuin, ei ole kauhean kiinnostavaa. Joo, mä oon tosi pahoillani siellä Mortal Kombat faneja on, mutta niin kuin, mä en vaan voi innostua tästä kauheasti. Että niin kuin, nämä taistelut, kun ei ne oikein tunnu miltään, kun ne on tehty niin vitu överiksi vedetty nämä CGI-hommat. Joo. Ja tällä niin musta tuntuu, että niin kuin, sellainen, tiedätkö, mä en oikein osaa paremmin sitä sanoa, mutta siis semmoinen niin periaatteessa niin taistelun niin semmoinen niin dramatiikka puuttuu. Tiedätkö, kaikki hakkaa toisiaan tosi kovaa, sitä saa selvää, mitä siellä tapahtuu, mutta okei. Ei tässä ole semmoista, tiedätkö, kun on hyvässä tappelussa, voi olla semmoinen käännekohta. Niin. Niin ei oikein tuu semmoista fiilistä oikein missään vaiheessa tässä. Että no se lopputaistelussa vähän niinku yritettiin sitä, mutta niinku... No siinä oli ihan hyvä. Okei, siinä oli ihan hyvä. Mutta mulla suurin ongelma oli siinä, että tässä elokuvassa oli oikeasti yksi hahmo, josta mä välitin, ja hänen nimi oli Johnny Cage. Joo, kyllä, ihan samaa mieltä. Siis ihan turhoja, samat jutut pätee kuin edellisessä. Joskin mun täytyy sanoa, että kaikki vähän niin kuin petras. Niin, tässä. oli, joo. Ehkä se johtuu siitä, että nämä oli pohjustettu ihan hyvin jo edellisessä, niin nyt niin päästiin syventämään. Kyllä joo, ihan sama. Mutta siis kiistatta tämä Johnny Cagein hahmo on se periaatteessa semmonen vanhan ajan semmonen action-sankari. Joo, se oli kyllä hauska. Joo. Mä haluaisin nähdä ne elokuvat, mitä se on tehnyt. Niin joo, siinä oli hauska se Uncaged Fury. Joo, ja Citizen Cage. Citizen Cage. Mä en tiedä, onko noista peleistä noi jutut. En tiedä kyllä. Kertokaa sinne katsojat, jos on oikeesti. Mä en niin hyvin tunne näitä pelejä kyllä, että mä uskoisin näitä meidän molempien pelikokemukset rajoittuu niihin alkupään tuotantoihin. Kyllä. Joo, mulla ainakin joo. Mutta niin. Miten musta tuntuu, että tää oli vähän vähemmän verisempi kuin se aikaisempi? Joo, niinkin munkin mielestä, mutta oli tässä kyllä ihan kivoja kohtauksia. Joo, ei todellakaan voi puhua mistään niin lastenfilmistä. Kyllä tässä kiroiltiin. Joo, se oli kiva lisä kyllä. No niin, kyllä edellisessäkin, mutta joo, että... Tässähän nämä kaksi veti koko ajan. Keino ja sitten Johnny Cage tuli koko ajan jotain. Itse asiassa oli ihan hyviäkin niinku tämmösiä niinku hyviä solvauksia oli, mikä on aina hienoa kyllä. Joo. Etenkin Johnny Cage oli ihan loistava. Oli kyllä hieno ratkaisu sinänsä ohjaajalta, että tosiaan se Johnny Cageista tehtiin vähän niin kuin erillinen oma elokuva tossa. Joo, että vähän kummallinen ratkaisu sinne, niin kun me puhuttiin sen ykkösestä. Niin vähän kummallinen ratkaisu, mutta kyllä se tässä vähän niin kuin, periaatteessa niin kuin kantoi sitä hedelmää sitten. Joo, ihan hyvä näin. Mutta mikä tässä sitten taas aletaan näitä miinuksia sitten ainakin omalta kohdalta kaivaa, niin oli ehdottomasti se pituus. Että sitä talismanin haahuilua oli oikeasti vähän liikaa. Ihan samaa mieltä, että niin varmasti voisi vähän tiivistää. Niin, samaa mieltä. Ihan niin kuin jo kässäritasolla, tiedä. Niin. Kun tuntuu, että se on niinku täytetty semmosella, no en mä tiedä, onko siellä pelissä jotain talismaanin etsintää, mutta... Ei mun mielestä. Niin, mutta... Että niinku, tuntuu sieltä, niinku, että okei, tää ei niinku riitä tää turnajaishomma tähän niinku meidän elokuvaan, että meidän pitää niinku, tehdä tämmönen lisäjuoni. Kyllä. Joo, ehdottomasti siitä kanssa munkin puolesta miinusta. Mutta muuten kyllä, olihan tämä todella viihdyttävä tapaus, että viihdyin tämän parissa ja oli kiva ilta muutenkin. Joo. Oli kiva nähdä Mattia ja sen Elmoa. Joo, Mats tosiaan oli meidän kanssa tossa, mutta ei nyt jäänyt arvosteluun siitä. Niin ja hei, tiedätkö se yksi pointti? Niin.
lopputeksti musiikkina niin oli alkuperäinen biisi. Ainakin Kyllä. mun korvaan kuulosti siltä 95 vuoden biisiltä. Joo, kyllä. se oli se Immortals. Joo. Ja belgialainen teknobändi. Joo. Että mitään muuta mitään muuta ei siltä bändiltä tuu kyllä mieleen. Joo, älä multa kysykään sitä kyllä yhtään. Että, joo. Mutta oli kyllä Niin, viihdyttävä tapas. Mä annan kuule tälle 3,5 tähteä. Olihan tämä nyt mun mielestä ylivoimaisesti paras Mortal Kombat-teos, mitä on tähän asti. Sen verran avoimeksi toi loppu jäi, että jos tää tulee olemaan taloudellinen menestys, mitä vähän varmasti musta tuntuu, että tulee olemaan, niin aivan varmasti on 3. osa tulossa. Joo, no, niin se selvästi petaa kyllä sitä. Niin. Sä sanoit, että sä viihdyit tosi paljon, niin mä en kyllä nyt voi sanoa, että mä niin kauheasti viihdyin. Siis, niinku, sekin se, että niinku, filmissä tapahtuu näinkin paljon, niin silti vähän tuntuu pitkäveteiseltä. Ja siis juuri tää amulettihomma ja sitten niinku, vähän niinku menee pihalle. Tai siis sellaista niinku, mä ymmärrän mitä tässä tehdään, mutta niin, ei vaan oikein kauheasti kiinnosta tää amulettihomma ja tällainen. Mutta niinku, sinänsä mä oon ihan samaa mieltä siinä, että siis tämä on paras Mortal Kombat-elokuva kyllä. Ja se nyt ei välttämättä tosiaan vielä paljon sano, mutta kiistatta kyllä niinku, oli enemmän paljon huomattavasti parempi kuin se edellinen. Joo, ja parempi kuin, no okei, no tietysti siinä alkuperäisessä nyt on oma ysärifiiliksensä, mutta kyllä nyt jos ihan vakavasti puhutaan, niin jos sinä katsot yhden Mortal Kombat-elokuvan, niin tää varmaan on ihan hyvä valinta. Ja sitten mun mielestä tää on kaikista lähimpänä sitä aivan. Se on sitä koko sitä pelimeininkiä, että tossa oli oikeesti tossa oli paljon kuvauksia esimerkiksi, missä ne on sivuttain. Aivan. Että sille tappelee sivuttain, niin tulee mieleen semmoinen pelifiilis tulee siitä. Ja oli silleen. Ja sitten tässä oli suhteellisen uskottavia fatalityjäkin, että tässä oli kyllä melkein jokainen tappelu päättyi semmoisen lopetukseen, niin joo, ne oli hienoja. Ja se piti sanoa, että olisi hauska joskus siis nähdä, jos olisi kokonaan toteutettu semmoinen tappelukohtaus sillä lailla, että se olisi kokonaan kuvattu yhdellä otoksella niin kuin sivusta päin kuvattuna. Joo. Ja se olisi ihan hienoa. Ja olihan ne nyt raskaasti, tiedätkö, sillain niin kuin vaijerein tehostettu nämä tappelut ja siis niin kuin, kaiken näköisin erikoistehoste kikkailu, mutta ei sillä nyt varmaan nykyään mahda mitään. Että näki muutamassa kohtaa, kun sitä Urbania tarkkaan seurasi. Kyllä siellä on ihan joku muu, joka niitä voltteja tekee. Joo, ja mulle pisti silmään, että niinku välillä se muuttuu niinku ihan kokonaan CG-jukkeliksi kyllä. Niin. Siinä niinku, varsinkin kun se putosi siinä yhdessä kohtaa sinne johonkin helvetin sinne kuiluun, niin joo, ihan selvästi muuttui vähän. Kyllä. Vähän äijähapitus, kyllä. Leikkaan tähän väliin nyt sitten muutamia juttuja vielä, mitä tuli mieleen tässä, kun yksikseni kävelin sitten tätä kotia kohti tossa, kun Apassi lähti. Niin se, että siis Johnny Cage oli ehdottomasti paras hahmo tässä ja sitä olisi ehdottomasti pitänyt olla enemmän. Ja tämän tarinan ehkä olisi pitänyt rakentua enemmän sen Johnny Cagein ympärille sitten, että nyt siinä on vähän tämmönen sillisalaatti kaikkia eri hahmoja ja on pitkiä pätkiä, kun Johnny Cage kokonaan poistuu niin kuin sitten niin kuin ruuduista ja kuvista tällä, että liikaa hahmoja, liikaa tämmöistä niin kuin, no ehkä se on hyvä, että on tästä lore ja tämmöistä, mutta niin kuin mun makuun kyllä liikaa, että niin kuin, tiedätkö, ymmärrän, että tää on pelielokuva ja sen pitää niin kuin fanservice antaa ja niin kuin tällä pitää niin kuin cater niin kuin kaikkia niin kuin pelisarjan faneja, mutta tää on kuitenkin elokuva ja sen pitäisi ehkä niin kuin toimia elokuvan ehdoilla sitten näin. Semmonen tuli mieleen. Ja toinen asia, semmonen mikä tuli mieleen kanssa tässä, oli se, että nämä tappelut, se ollaan käyty jo läpi, että nämä on tällä raskaasti CGI enhanced kyllä, mikä sinänsä on niin kuin ihan sisäänrakennettu varmaan tähän just Mortal Kombat-konseptiin kyllä, mutta se, että miksi kaikki puhuu koko ajan? Siis se niinku rikkoo sen tappelun dynamiikan sitten, kun joku alkaa höpöttää, että joo, minä olen sinun veljesi, olen käynyt sinä ja sinä koulutuksessa ja sinä kuolet tänään. Kaikkien pitää höpöttää. Ainakin tää oli semmoinen asia, mikä pisti merkille niinku monta kertaa tässä näissä tappeluissa sitten, että vähän niin kuin ei Bloodsportsissakaan, ei sinäkään kukaan ala nyt yhtäkkiä niin kuin höpöttää. Ainakaan ihan liikoja sitten. Mä ymmärrän tauntaamisen, mutta kaikilla oli hirveästi kaikkea niin kuin juttuja sanottavana. Kyllä mä annan 3 tähteä. Että ihan katsottava filmi ja
ei nyt varmaan uudestaan tuu katsottua, mutta niin kuin paras Mortal Kombat-elokuva, mitä minä olen tähän mennessä elämässäni nähnyt. Kyllä. Jep, mutta niin. Eipä tuu oikein mitään muuta tästä enää mieleen. Kyllä mä tän varmaan uudestaan joskus Okei, sä tulet Ei kattoo. ole niinku silleen. Ei mitään, niin hei, tässä on meidän aatteet tästä ja pistähän sinne laitahan kommenttia tulemaan sitten, jos olet sinä käynyt katsomaan tätä Mortal Kombat! Ja onko se sinusta paras Mortal Kombat? Oletko samaa mieltä siitä aiheesta sitten? No niin, hyvä. No niin, kiitoksia ja nähdään seuraavassa videossa. Hyvä kesän alkua. Kyllä. Siitäkin sanoa, että tämä taisi olla ensimmäinen tämmönen kesän aloituselokuva. Nyt se alkaa. Täällä on Tampereen keskusta. Täynnä kaiken näköistä hulinoijaa sitten. Joo, no niin. Moro. Hyvä.